Moi kaikki ja tervetuloa uuden videon pariin. Tää on vähän erilaisempi video. Tää on siis... mulla on tässä nyt siis vähän slimeja. Mä esittelen nää kohta. Ja mä teen niistä semmoista pientä ASMR:ää. Teidän pitää arvata, tai niinku ei silleen arvata, mutta teidän pitää videon lopussa päättää, että mikä oli paras slime. Ja en mä tiedä, vähän tylsää, mutta mun pitää tehdä nyt näille jotain, koska muuten ne vedän pois. En mä tiedä. Eli siis mä sain nää slimeit siis tänään ja mä oon mahdollinen, jos mun naamalla tää odotan, koska mun on puhelin silleen toisinpäin. Niin joo. Ja ensimmäisenä mä halusin esitellä tämmösen liilan slimin. Tää on vähän semmonen, että kun mä tänään kokeilin tätä, niin mä lisäsin tänne näitä tähtiä. Sen takia, koska tää oli tosi niinku vaaleanliila ja semmonen, että tää ei oikein näyttänyt miltään, joten mä päätin lisätä nää tänne. Ja mun mielestä tää on niinku tekstuuri on tosi hyvä. Mutta tää voisi tuoksua vähän paremmalta, joten ei kannata sit hyvän tuoksun ja lisätä vähän. Tätä lisätä tänne. No ei nyt oikeesti. En mä voi lisätä hajuvettä tonne. Mutta siis joo. Ja. Tää nimi on siis Lilastar. Mä oon näitä keksinyt kaikille enemmän. Niin tää on Lilastar. Ja täällä on tämmösiä pieniä lehmiä. Mitä? Helmiä, jotka on tullut tänne slimin mukaan. Ja en mä tiedä. Let's see. Nyt tulee siis ASMR-test. Ja jotenkin musta tuntuu, että tää slime jotenkin niinku vähän, et siinä ei oo hirveästi aktivaattoria, mutta en mä tiedä. Anyways, nyt tulee sitten slime ASMR. Siis mä en tiedä sanoinko mä äsken, että tää slime on Lilastar, mutta mä kerron tässä Lilastarista vielä vähän enemmän. Eli nyt kun mä näytin jo, että tää on tämmönen tähtimäinen, niin tää ei oikeesti oo ees silleen liila. Kun jos sä katot täältä läheltä, niin sä näet, jos se nyt tarkentaa siihen, että tää on tämmönen läpinäkyvämäinen. Eli sillä periaatteessa tää ei oo ees liila. Nyt tulee Lilastarin ASMR. Siis Lilastarin ASMR. Toivottavasti piditte siitä. Kertokaa kommenteissa, että te piditte, jos piditte siitä edes. Seuraavana vaiheena on siis vihersmoothie. Eli nyt on siis ollut Lilastar ja nyt tulee vihersmoothie. Tää näyttää tää vihersmoothie vähän siltä, että tää olisi jotenkin, tähän olisi jotenkin pistetty jotain esim. Maitoa ja tää on jotenkin semmonen vähän kriimimäinen. Mä en tiedä, onko mulla enää mitään muuta, mitä voisin kertoa tässä. Sitten tää on vaaleanvihreä. Vaaleanvihreä. Ei tässä varmaan oo enää mitään muuta. Siis tää on, no joo, en mä tiedä. Ja tää on myös tosi hyvä slime siitä, että tää venyy paljon enemmän, mutta tää lähtee katki paljon helpommin. En mä tiedä, että niinku pitääkö sitä yhtään. Niinku. Tässä kohtaa mä tarkoitin, että pistäkää vikana kommentteihin, että mikä näistä slimeista oli teidän mielestä paras. Tossa oli siis vihersmoothien ASMR. Mä en niinku tiedä, miksi mä teen tällaisia videoita, mutta joo. Niin toivottavasti pistäkää kommentteja, jos tykkäsitte tästä slimeista. Mut videon lopussa tulee sitten, tai nyt tulee lisää slimea. Nyt on siis käyty jo Lilastar ja vihersmoothie ja seuraavaksi tulee tämmönen pinkki. Tän nimi on siis Pinkie Pie. No ei oikeesti oo. Tän nimi on siis Strawberry Cow. Ja tääkin on semmonen samanlainen kuin toi vihersmoothie, että se on vähän tämmönen, ei vihertä, vaan tämmönen vähän kriimimäinen. Ja tää on sit taas vaaleanpinkki. Mä en tiedä mitä niinku muuta mä voisin tässä sanoa, mutta tässä on tosi hyvä tekstuuri. Ja tuoksuu ihan limeellä myös. Tää olisi voinut ehkä tuoksua tai vadelmalta ehkä mieluummin, mut en mä tiedä. Nyt tulee, mikä nimi oli? Strawberry Cow. Mutta siis nyt tulee siis mansikkalehmän ASMR. Hieno. Mä en varmaan taaskaan pauseta tätä, mutta toivottavasti nyt pausetin.
Tossa oli siis Pinkie Pie, ei kun mitä, siis tossa oli siis mansikkalehmän ASMR. Ja nyt ollaan siis käyty jo läpi 3 slimea, eli Lila Star, vihersmoothie ja mansikkalehmä. Kommentoi alas, jos toi mansikkalehmä oli sun lemppari tai jos se edes oli sun mielestä hyvä. Ja seuraavaksi meillä tulee tämmönen. Tää on niinku semmonen tosi kirkas. Tää on ehkä vähän semmonen niinku meren näköinen, semmonen tosi kirkas sininen. Ja tän nimi on siis, no tää on nyt vähän outo nimi, mutta no siis niin. Tän nimi on siis Blue Ocean eli sininen meri. Ja kun suomeksi mä kutsun tätä vaan mereksi, niin nyt tulee siis meren ASMR. Mutta täällä on tommosia ihan pieniä tähtiä, jos te jotenkin nyt näette. Mut en tiedä, mun käsit vähän kastu, mutta juu, nyt tulee sitten meren ASMR. Mut ennen vielä, niin tää on ehkä kirkkain näistä. Nyt kun mä lisäsin, tääkin oli tämmönen tosi kirkas. Jos mä voisin mennä ajasta taaksepäin, niin mä en laittaisi näitä tähtiä tänne, mut se nyt valitettavasti on tommonen niin. Mut tulee meren ASMR. Ja mä en varmaan taaskaan tätä sammuta, mutta mitä väliä nyt sillä on? Jap, en. Juu, tossa oli siis meren ASMR. Nyt ollaan käyty läpi jo 4 slimea ja tässä on siis nyt tulevat, tai siis menneet slimit. Koko ajan vaan nuulen mun huulia. Mutta tässä on siis nyt tää ensimmäinen. Ensimmäisenä oli siis Lila Star. Sitten oli vihersmoothie. Sitten oli mansikkalehmä. Sitten oli tää meri. Ja viimeisenä, mä säästin viimeiseksi nyt tän kaikissa spesiaalisemman, on Watermelon Yellow Boba. Mä en tiedä tälle silleen nimeä, mutta tää on siis kaikista niinku pienin. Ja parhain tuoksumaa. Sitten täällä oli siis ennen semmosia, tiedättekö te, on joissain slimeissa on sellaisia kuutioita. Niin täällä oli ennen semmosia, mutta mä otin ne pois, kun ne häiritsi niin paljon. Niin täällä on siis sisällä tämmösiä mustia palloja, jotka nyt esittää varmaan niitä boba-palloja. Ja sitten täällä on tämmösiä, meillä on näitä, tuossa on tämmönen iso ja sitten loput on tämmösiä pieniä. Ja tää tuoksuu ihan taivaallisella, niin, mutta eiköhän mennä vaan tän vesimelonislimin, mikä tää on se ASMR:n pariin. Ja tää on tämmönen vihreä ja tää on ehkä semmonen pikkusen läpinäkyvä, mut sit tää on muuten vihreä, niin en tiedä, eikä mene vaan ASMR. Tossa oli siis kaikki ASMR:t. Tässä mun puhelimen nyt meni tähän slimea. Tossa oli siis kaikki ASMR:t. Tää vesimeloni teki nyt huonoa työtä ASMR:n kohdassa, koska sit ei kuulunut mitään ääntä. Ja nytten teidän on siis aika äänestää. Eli teidän äänestysvaihtoehdot on siis, äänestysvaihtoehdot tulee tässä ihan lopussa, niin laittakaa kommentteihin, mikä näissä slimeissa oli teidän mielestä paras. Joo, nähdään ensi videossa, joka tulee suunnilleen tämän viikon lopussa tai ensi viikon alussa. Heippa! Kiva kun katsoitte tänne asti.